Suomi on toivotellaan oikein hyviä huomenia. Juha Vuorinen on kanssa kömpinyt tänne. Sä, saman tien, kun tulit sisään ja avasit ikkuna, mikä syy? Haiseeko Anni niin pahalle? Se on, Anni haisee hyvälle, Anni, haisee konjakille. Sä sen sijaan haiset sille... Jälkiuni leivälle. Joo, ja tota, sille videolle, minkä lähetit mulle. Se oli muuten aika mielenkiintoinen, täytyy sanoa näin, että vetihän se mykäksi. Siinä oli hyvin kauniita tyttöjä perspyllyasennossa ja sitten... Oli aina joku leintokainen siinä takana ja ihan... Se on vähän, vähän niin kuin viiniä, tiedätkö, haistellaan, joo, maistellaan. Joo, niin, niin. Su suolikaasua otettiin ja huomasin, että yhden tytön kohdalla, niin se oli pikkusen yllätys. Se tuli semmoinen pärskähtävä ääni. Niin hän varmaan ajatteli, että sieltä tulee ammus mukana. Ensimmäiseksi kysymys tietenkin, että, a, että meitä on ihmisiä joka lähtee jokainen saa kiksit omasta jutusta. Mutta kyllä mun täytyy sanoa, että kuka saa tuommoista kiksit, toinen heittää. Ja sitten se oli, mikä oli hauskinta, niin oikein niin kuin, siis haisteli, oikein na naatiskeli siitä. Kyllä, kyllä. Mä panin sen eteenpäin menemään kavereille otsikolla Luonnon nasolin avaa tukkoisemmankin <coughs> <coughs> Mutta mä haluaisin pysyä tuolla hävyttämällä linjalla. Nimittäin eräs meidän <coughs> yhteinen naisystävämme oli törmännyt mieheen, joka oli karvaton kuin muna. Ei, ei missään karvan karva. E, siis tarkoittaa sitä niin kuin ei kulmakarvoja viisi. Ei mitään. Ei, mitään. ei siis aivan täysin tota nahkaa. Mutta mikä hänessä oli, oli, hän oli keholtaan siro, erittäin herrasmies, rikas kuin mikä, hauska, sydämellinen. Lasse Norres. Huomioon, naisen huomioon ottava, todella siis aivan mieletön. No sitten mitä esimerkiksi kun sinä biimiehenä tai suuri osa naisista tekee tämmöisen miehen kohdatessa? Rakastuu. Joo. Ja siihen rakkauteen liittyy? Seksin harrastaminen. Yes. No, mitä sitten tapahtuu? Tämä neitokainen totta kai raahaa tämän unelmien täyttymyksen asuntoonsa. Karvattoman unelmien Kyllä. Täyttymyksen. Ja hän oli siis todella siis joka millimetriltä aivan kuin strutsin muna. Ei karvan karvaa. Mutta sitten tulee pikku ylläri. Hän laskee housut alas. Sieltä löytyy tämmönen, siis niin kutsuttu täyspitkä per perseen viipalointi laite. No, mitä sinä? Koitan nyt sovittaa itse naisten alusvaatteisiin ja tähän. Niin mitä sä teet siinä kohtaa, kun on se tilanne, että sä <goloi> ymmärrät, että tässä on <laughs> niinku rahaa, tässä on rakkautta, tässä on käytöstapoja, tässä on tyylikkyyttä ja tässä on <goloi> tämmöinen vahtosammutin, <muks> <laughs> joka pitäisi paiskaa tuonne ronttoseen. <goloi> niin. niin, niin, mitä niin mä teen mikä, mikä siinä? on sun valinta? Mikä on mun valinta? <goloi> en tiedä, kerro, jatka tarinaa. Joo, no tä, tässä kohtaa niin tota, tämä Neitokainen oli, oli kuitenkin tehnyt sen valinnan, että kyllä mieluummin että kävelee, mielummin kävelee ja, ilman ja työ ihan, ilman mitään, tota, tarvii koko, koko elämänsä istua jääpalapussin päällä, niin, tota, niin se oli se, se suuri oli katottu. mutta siis mikä tämän tarinan pointti oli, selvisikö se, miksi se pointti... mies oli karvaton? Ei, mutta mun mielestä pointti oli se, että voiko todella, että jos löytyy, että muuten on täysin, ihan siis virheetön pakkaus, niin tota, niin sit joku yksi tämmöinen ruumiin osa, eli onko sulla esimerkiksi, että, että naisesta, että jos siitä puuttuu joku, tai se on joku liian iso, niin se, niin, ahaa, tuleeko sulle mieleen Milo Venus, niin se ei, ei käy. Niin tota, niin, mikä on semmoinen osasto, mikä, mikä tota... Mulla ei välttämättä ole se, että jotain puuttuu tai Joo. uupuu. vaan on, jos jotain on liikaa. Liikaa, niin se on sitten... Että jos on esimerkiksi noin 70 kiloa liikaa painoa molemmissa persposkissa, niin se <laughs> esimerkiksi sulla, vaikka se olisi kuinka kiva. <laughs> niin saattaa olla, että rupeaa Voi olla, että siinä on mulle vähän liikaa. Se, se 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 muuten se nimenomaan se on just se mikä siinä ei töki kyllä yhtään <laughs>